Oh jee, uusi viikko, uudet kujet, se on luukku 9 tänään. Ja minä tässä grillillä olin pasteeraamassa muina miesnä. Taas kerran tämä kokislaatikko ja katsotaan, mitä siellä on ihan selvästi jotain. Eihän tämä todellista. Voiko? No niin, sillähän se viikko lähtee käyntiin. Englantilaiset IPAa. 13 pyssyä vielä. No eihän se ei mitään. Mitähän tämä mahtaa olla? Twites Brewery. Crafty done. No ei siinä mitään. Kokeillaan pois, jos se voisi olla vaikka hyvääkin.